Akvaariolinnan lajiesittelyssä juovaharjarapu. Juovaharjarapu on saanut suomenkielisen nimensä ulkonäöstään. Sillä on selässään paksu vaalea juova ja monille ravuille tyypillisten saksien tilalla tällä lajilla on harjakset. Muutoin otus näyttääkin tyypilliseltä pyrstöravulta. Juovaharjaravun luontainen levinneisyysalue on laaja. Se kattaa monet alueet eteläisessä Kaakkois-Aasiassa, mukaan lukien Intia, Filippiinit, Sri Lanka, Taimaa, Indonesia ja Uusi-Guinea. Juovaharjarapu on makean veden rapulaji, joka viihtyy erilaisien jokien ja purojen virtaavissa vesissä. Ravut viettää aikaansa puiden juurien ja kivien päällä, jossa ne siivilöi virran mukana kulkeutuvia levähiukkasia, planktonia ja muuta pienempientä ravintoa. Tasapainoisesti toimivassa akvaariossa on periaatteessa aina planktonia ja muita hiukkasia rapujen ruuaksi, mutta lisäravinto on kuitenkin tarpeen. Juovaharjaravulle voi tarjota sapuskaksi jauhomaista mahdollisimman pienirakeista ruokaa, kuten akvaariokalojen poikasruokia. Juovaharjaravu on kaikkiruokainen, joten ruoka saa sisältää sekä kasvis- että eläinperäisiä raaka-aineita. Juovaharjaravulle voi tarjota oksia ja muita alustoja suodatuksen lähelle ja tarjota sapuska virtauksen mukaan, niin että ruoka jää myös veden pinnalle ja keskikerroksiin leijailemaan. Luonteeltaan juovaharjaravu on rauhallinen, se ei hätyttele muita ja se jättää kasvitkin rauhaan. Nämä ravut viihtyvätkin ryhmässä, jonka kokona vähintään 4 rapua. Akvaarion koko saisi olla ainakin 60 litraa. Suodatus on tärkeää, sillä viihtyäkseen ja syödäkseen rapu kaipaa virtaavaa vettä. Veden lämpötila 23-28. pH tulisi pysyä 6,5 ja 7,5 välillä. Kokonaiskovuus 5-15. Ravut on herkkiä vesiolojen voimakkaille muutoksille sekä liian korkeille nitraatti- ja nitriittipitoisuuksille. Ravut uusii kuorensa aika ajoin, joten ei ole tavatonta nähdä altaassa jäänteitä ravun vanhasta kuoresta. Kuoren kasvattamiseen juovaharjarapu tarvitsee kalsiumkarbonaattia ja kitiinia, eli kitiinia sisältävät ruuat ovat tärkeä osa kokonaisruokavaliota. Lajin lisääntyminen akvaariossa ei ole mahdotonta ja saattaakin olla, että rapunaaras kantaa kuukauden päivät vatsapuolellaan munia. Makeassa vedessä munat eivät kuitenkaan kehity ravuiksi asti, sillä siihen tarvitaan murtovettä. On silti ihan hyvä tietää, ovatko altaan ravut koiraita vai naaraita, sillä koiraat saattaa olla reviiritietoisia. Sukupuolten eron näkee ensinnäkin siitä, että koiraat on naaraita kookkaampia, koirat kasvaa noin 10-senttisiksi, kun taas naaraista tulee noin 6-senttisiä. Lisäksi sukupuolet voi tarkistaa rapujen jaloista. Naaraalla kaikki 3 paria jalkoja ovat suunnilleen samankokoisia, mutta koiralla etujalat ovat paljon suuremmat kuin 2 taaempaa jalkaparia. Akvaariolinna-henkilökunta kertoo mielellään ravuista ja kaikista muistakin akvaarioasukeista. Tervetuloa Akvaariolinnaan!